Nyt ollaan tultu taas tänne Tampereelle akkuautoon katsomaan, että mitä täällä on nyt uutta keksitty taas. Täällä on joku mystinen laatikko tullut tänne, niin Kyllä. Aloitetaanko me tästä vai mitäs oli mielessä kertoa tänään? No kerrotaan aluksi tästä mystisestä laatikosta, mitä täältä paljastuu. Niin Tämä on vähän niin kuin tällainen taikurin laatikko, että sahataan varmaan se kahtia tuosta. Kyllä, tästä viivaa pitkin tarkasti leikataan laatikko auki. Ja ehkä mä nyt en tässä turhia sen enempää höpöttele, että nostetaan taikurin laatikko auki ja katsotaan, mitä sitä paljastuu. Löytyykö alaston nainen vai? Huolehittaa yhdessä vakuutusturva sille mallille, että voitte nukkua yönne rauhassa ja että laskunmaksupäivänä ei hirvitä. Mene sivulle pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Auto25 et Mobility, Suomen suurin ja upein auto- ja liikennetapahtuma. Tässä päivä ja tässä paikka. Nähdään siellä. Ei, kun sieltä löytyy akku. Näyttää ihan Teslan akulle. Kyllä, eli siellä on kunnostettu akku. Joo. Tän saa niin kuin asiakas periaatteella heti käyttöön. Nyt minkä takia se on tässä laatikossa? Onhan teillä ennenkin ollut tää lakkuja hyllyssä, mutta... Joo, on ollut ennenkin hyllyssä, mutta tää on laatikossa nyt sen takia, että me voidaan lähettää tää tarvittaessa meidän partnerille. Okei, eli tää voidaan nyt sitten lähettää mihin päin Suomeen tahansa vai? No meillä on 4 paikkaa nyt, mihin tää voidaan lähettää. Joo. Yksi on tuossa Vantaalla, sitten yksi on Raisiossa, yksi on Oulussa ja sitten yksi on ihan tuossa lähellä Pirkkalassa. Eli 4 pisteeseen, ja nämä on niin kuin Atoin toimipisteitä, mistä se voi hankkia. Eli siis koska siellä nyt ei ole ehkä kaikkea sitä osaamista mitä teillä, niin he sitten lähettää täältä sitten vaihtoakun korjattavaksi. Just näin. Eli me lähetetään täältä kunnostettu akku ja meillä on 3 eri niin kuin tasoa näille akuille. Tämä on niin kuin parhaalta tasolta, tämä on kultatasoinen akku ja meillä on niin kuin bronssi, hopea ja kulta-akku. Ja tällä kulta-akulla on 3 vuotta tai 90 000 kilometriä takuuta ja totta kai niin kuin paras kapasiteettikin. Joo, mutta siis tääkö jää sitten sinne asiakkaan autoon? Kyllä. Eli sitä vaihdetaan nämä uudestaan takaisin? Ei. Okei, eli tämä on nyt tavallaan niin kuin tarvikeosa sitten? Periaatteessa. Tarvikeakku? Kyllä. Ainoa se on totta kai niin kuin meidän läpikäymä ja kunnostama. Aivan. Ja mitä sitten ne muut tasot oli? No sitten on se hopea, siinä on 60 000 kilometriä tai 2 vuotta takuuta. Ja sitten on se bronssi, niin siinä on 30 000 ja 1 vuosi. Ja onko näitä nyt sitten Model S ja... S ja X, joo. S ja X. Niin, no tää on 85, että niitähän nyt on pelkkiä S tietenkin, mutta kyllä Xinkin on sitten tulossa kans. Entäs 3? Niihinkin tulee sitten ajallaan, mutta tällä lähdetään nyt liikkeelle. Eli kauas siinä sitten menee, että tämmöinen paketti sitten saapuu sinne Atoin liikkeeseen? Parhaimmillaanhan siinä menee vain muutama päivä, että sen niinku saa sinne. Tämä ei kuitenkaan ihan pienimmästä päästä ole. Tämä ei ihan niinku peräkärrystä te kuljetella. Meillä on kuljetusyhtiö, mikä sitten sen kuljettaa sinne. Eli he kuljettaa ja sitten tuodaan samassa laatikossa. Tämä akku kun on otettu tietenkin eka pois, niin samaa laatikkoa sitten hyödynnetään sen vanhan akun pakkaamisessa ja sitten lähetetään tänne ja me pystytään se täällä sitten kunnostamaan taas. No monta tällaista vaihtoakkua teillä nyt on? No tällä hetkellä niitä on 3 niin kuin heti tarjota. Puuttuuko tästä joku pelti päältä? Ei puutu. Ei. Tämä on ihan valmis asennettavaksi. Tässä on kaikki sukset paikallaan ja se on niin kuin NS ladattu, että se vaan pistetään autoon kiinni ja päivitetään softa keskustelemaan auton kanssa sopivaksi ja sitten se lähtee niin kuin toimimaan. No mitä se käytännössä tarkoittaa nuo eri tasot, kulta, hopea ja bronssi? Niitä kategorisoidaan siis sillä tavalla, että toi bronssi on NS ehkä sitä pienempää kapasiteettia, niin kuin tavallaan periaatteessa meillä on enemmän ajettu. Sitten hopea menisi vähän niin kuin siihen väliin ja sitten tämä kulta olisi niin kuin tietenkin kaikista paras. Mutta siis se on vaan niin kuin kilometrimäärään perustuva, että se ei... No kapasiteettimäärää ja sitten siihen, että missä kunnossa, tai en mä nyt sano kunnossa, mutta kapasiteettimäärää aika paljon. Niin kuin, no onko se joku sohhiarvo sitten, millä nämä paljon kulta periaatteessa niin kuin sitäkin voi ajatella, että se on niin kuin... Onko siinä jotain arvoa, mitä sä voit heittää, paljon kulta-akkussa on? No se on varmasti yli 90. Joo, entäs hopea ja bronssi? No se menee sitten pikkusen karvan verran alle, että...
Onko sitten niitä kansia ja muita juttuja on varmaan vaihdettu? Juu, siis totta kai. Eli kansi on niin kuin aina kunnostettu tämä kansi ja kaikki moduulit on tietenkin käyty tarkkaan läpi ja myös katsottu, että jokainen moduuli totta kai niin kuin mätsää toisensa kanssa ja se on ihan täysin niin kuin läpikäynti sillä akulle. Aivan. No mitä se sitten maksaa? No se on se edullisin on karkeasti puhutaan 9 tonnia. Joo. Ja sillä otetaan se vaihtoakku tietenkin hyvityksenä itselle. Joo. Sitten on se HP, niin se on karkeasti 11 ja sitten se kulta niin menee lähemmäs 13. Joo. No mitä sitten, jos on ajanut sen vaikka niin pahasti kiville, että ei olekaan vaihtoakkua? No sitten me tarkistetaan ennen kuin me otetaan vaihtoakkua, niin tietenkin niin kuin partnerin tai sitten vaihtoehtoisesti meidänkin toimista. Kyllä tämä akku meiltäkin voi ostaa. Niin me katsotaan tietenkin ekaan, että olisiko se ajettu kiville. Jos se on ajettu kiville, niin onhan meillä tuolla vaihtolla noita koteloitakin. En mä nyt sano, että se on niin kuin täysin pois suljettu. Hyllyssä niitä löytyy. Sieltä löytyy vaihtokoteloa, että en mä sitä pois sulje. Että tietenkin jos se on niin kuin vaurioittanut tosi pahasti moduulit sieltä, niin sitten voiko se enää olla vaihtoakku, niin se on vähän toinen tilanne. Joo. Tai jos on palannut, niin sitten on varmaan palannut puoli autoa muutenkin. Kyllä, just näin. Että periaatteessa niin ei olla hirveän ranttuja sen suhteen, jos siellä on vaikka vähän kolhuakin pohjassa. No tämä oli mielenkiintoinen. No sen verran mä sanoisin ehkä niin kuin tähän HP- ja kulta-akulle, niin me niin kuin edellytetään sitä, että siinä niin kuin karkeasti puolen välin, eli jos on kulta-akku 90 000 kilsaa, niin 45 000 kilometrin kohdalla tehtäisiin semmoinen niin kuin tarkastus. Eli kohta ruvetaan käymään tässä akkutarkastusta läpi näille autoille, niin edellytetään sitä, että se akkutarkastus tehdään myös tälle meidän korjaamalle akulle. Me ollaan varmoja siitä, että se akku pysyy niin kuin hyvässä kunnossa. Sitten jos siellä tulisi jotain, totta kai sitten päivitetään asiakkaalle vastaavallainen akku, otetaan se NS. Jos se olisi mennyt huonoksi, niin otetaan sitä takaisin itselle. Onko tällaista palvelua jossain muualla, siis maailmalla? No, Suomessa ei varmaan ole, mutta onko muissa maissa? En ole ihan varma. Ehkä Norjassa saattaisi olla jotain vähän tämän tyylistä, mutta en ole ihan varma. Joo. Ja tämä teidän kulta, hopea, bronssi, tämä on niinku teidän oma luokittelu? Joo, just näin. Että se on ainakin meidän luokittelu, että miten niin kuin kategorisoidaan sitten, että niin kuin nimikin kertoo, niin kulta on aina sitä parasta ja sitten jos haluaa semmoisen kustannustehokkaan, niin sitten se on se bronssi. Mutta edelleen kaikki on yhtä hyvin totta kai korjattu, mutta sitten siellä tulee vaan niin kuin takuerot ja nämä niin kuin mahdolliset kapasiteettierot tietenkin niin kuin huomioon. Mutta periaatteessa tuon nyt voisi niin kuin tuossa vertailukohtana, että jos polttomoottoriautosta hajoaa moottori, niin tämä on niin kuin vähän se vaihtomoottorin periaatteessa joo, koska sehän on niin kuin näissä sähköautossa se kaikista kallein yksittäinen komponentti, niin kyllä mä rinnastasin tietyllä tavalla tämän niin kuin vaihtomoottorin ja ehkä johonkin muuhunkin lisälaitteisiin, mitä siinä sitten on. Että joo, kyllä. Siinä on, sanotaanko näin, paras akku, mitä meillä on tällä hetkellä tarjota ihan niin kuin heti asennettavaksi vaan. Mutta onko tässä nyt, ootteko te monta näitä toimittanut jo? No, ei ole vielä toimittu yhtään, on ihan tuore juttu, että tämä on nyt ensimmäinen akku, mikä olisi sitä vaikka heti lähetykseen. Voidaanko sanoa, että tämä olisi vähän niin kuin maailman ensimmäinen tarvikeakku Teslaa? En tiedä. Ehkä voi olla. Niin. Ehkä voi olla, en osaa sanoa. No nyt on tultu sitten tänne toiselle akkupisteelle täällä. Täällä on nyt, onko tämä 3 vai S-akku? Tämä on Model X. X-akku, okei. Täällä on pelti auki ja jotain täällä on tapahtunut. Mitäs täällä tapahtuu? Täällä on tapahtunut sellaista, että akku on mennyt vikatilaan. Siitä on ensin sitten aloitettu diagnoosin tekeminen jo siinä vaiheessa, kun auto on ollut vielä asiakkaan pihassa. Eli auto on meidän toimesta otettu etäyhteys ja katsottu hieman, että mikähän siellä voisi olla vialla. Joo. Ja todettu, että autoa tarvitaan sitten tänne korjaamon suuntaan. Auto toimitettiin meille ja akku otettiin autosta pois ja tehtiin sitten paikan päällä vielä mittailut. Tässä on nyt jotain tällaista maalin näköistä, niin onko täällä jotain korjauksia jo tehty tähän koteloon? No joo, siitä on otettu alkavia korroosiotäpliä kiinni ja laitettu tuollainen korroosiosuojamaali niihin kohtiin. Että tämä on alumiini kumminkin tämä koko kotelo. Niin kyllä, se on nyt suojattu sitten, että sitten päästään kasailemaan, niin päästään liimailemaan siihen kotelot takaisin kiinni. Joo. Auto saatiin tänne meille korjaamolle, tehtiin sitten paikan päällä vielä mittailut ja loppudiagnoosit ja paikannettiin vika tänne akkuhallintaelektroniikkaan, mikä sijaitsee täällä akkuyksikön takapäässä. Akku sitten avattiin ja mittailtiin vielä pellialtapaikat
löydettiin vika, jota sitten lähdettiin korjaamaan. Ja Mikä se vika sitten oli? siinä oli akkuhallintaelektroniikan tuossa ohjaajayksikössä sisäinen vika. Okei. Onko se joku näistä? Se on täällä pöydällä meillä. Nyt on Aha, okei. vanha osa ja varaosa siinä nyt vierekkäin, että siitä ruvetaan sitten Joo. kasailemaan. Mutta siis toi piirilevy onko se tässä jossain? Juu, se on tässä päällimmäisenä Joo, heti pellin alapuolella. Että joo, akulle tehdään tässä samalla sitten tämä meidän akkuhuolto. joo. Kun tämä nyt on tässä nyt mukavasti irrallaan autosta, niin saadaan sitten 2 asiaa yhdellä kertaa tehtyä. Ja mitä siinä huollossa nyt tässä tapauksessa tehdään? No se tehdään, katsotaan, että akku on sisäisesti moduulit kunnossa, akun sisäiset kosteudet, mikäli niitä on, ne kuivataan sieltä, akkukotelon tiiveys tarkastetaan, Joo, uusitaan kaikki nämä helmaventtiilit ja sitten se pääasiallinen hengitysventtiilit on, sieltä on nyt venttiilit poistettu, sinne laitellaan uudet venttiilit paikoilleen ja akulle suoritetaan sitten lopputestaukset ja ohjelmoidaan sitten toki toi uusi ohjaanlaite tähän akkuun ja autoon yhteensopivaksi. joo. Ja oliko toi nyt just se ohjaanlaite, mikä tuli? Joo, siellä on ohjaanlaite ja sitten se korjausosa nyt vierekkäin. Joo, Vanhasta ohjaanlaitteesta siirretään sinne määrätty tieto uuteen ja saadaan sitten homma toimimaan myös tuolla uudella osalla. no selviikö tuosta nyt, että mikä siinä vanhassa on vikana? Vanhassa on vikana sitten ihan tuolla piirilevytasolla vikaa siinä määrin, että se on tässä tapauksessa kustannustehokkaan korjata toi koko piirilevy uusimalla, kun meillä löytyy niitä hyllystä Joo. nyt aika hyvin. No onko Suomessa ketään, kuka noita sitten korjaisi noita piirilevyjä? No, mekin niitä korjataan Joo, tietyssä määrin. Toi vanha jää meille, se sitten ajan kanssa tutkitaan ja joo, tarvittaessa korjataan ja kunnostetaan sitten vastaavia tapauksia varten sitten varaosaksi. joo. Siinä on kyllä aikamoinen selvittäminen varmaan, jos tuota alkaa sitten katsoa, että mikä Kyllä, siellä on mennyt rikki. siihen on sitten omanlaisensa menetelmät. Löytyykö näihin jotain valmiita testimetodeja vai pitääkö ne kaikki kehittää sitten itse? No hyvin pitkältihän näitä itse kehitellään tässä Joo. sitten tilanteiden mukaan sitten. Määrätyt asiathan on ihan simppeleitä ja helppoja näissäkin, että pieni osa voi lamaannuttaa Niin. koko auton. No onko tuossa jotain sellaista tyyppivikaa, että aina joku tietty kondensaattori tai vastus No, sieltä tässä hajoaa? akkuhallintaelektroniikan piirilevyssä harvemmin on ylipäänsä edes vikaa. Joo, Et yleensä jos puhutaan elektroniikan puolen vioista, niin sitten niitä löytyy täältä akkukotelon sisäpuolelta joo, noista akkumoduuleiden mittakorteista. Että se on semmoinen tyypillinen asia, mitä meillä noissa akkukunnostuksissa sitten korjataan. joo. No mitäs tämä nyt sitten tällainen operaatio maksaa? Meillä tämä maksaa selkeästi vähemmän mitä auton valmistajan Joo. huolloissa, että me päästään tässä hinnassa nyt, kun me korjataan tämä homma meillä, me saadaan tämä akkuvika korjattua plus sitten tehtyä vielä tälle akulle tämä huolto, niin suunnilleen samaan hintaan, Joo. mitä olisi sitten Ja auton suunnilleen valmistajan. Puhutaan sieltä 2 tonnin. Ja nyt tässä huollossa ei siis avata tätä kantta, vaan nyt vaan vaihdetaan venttiilit ja kuivataan. Venttiilit vaihdetaan, tarvittaessa kuivataan, tehdään sitten sähköisesti muutamia testejä ja mittauksia sitten moduuleille. Joo, että katsotaan, että siellä asiat on niin kuin kunnossa. joo. Onko sille takuu sitten tälle hommalle? Tämä on huolto sinällään, että tämä suositellaan tehtäväksi 3-4 vuoden välein. Ja mikäli tässä huollossa nyt sitten jotain ilmeneisi sellaista, että sanottaisiin näin, että siellä vaikka havaitaan kosteuslöydös, jota ei kuivaamisesta huolimatta saada sieltä poistettua, niin sitten voidaan suositella akun avaamista. Joo. Tehdäänkö sitten ihan peruskunnostus, niin se on sitten ihan asiakkaasta kiinni. Ja paljon on pelkän huollon hinta, jos joku haluaa nyt semmoisen teettää sitten? Se on 1 000 euron luokkaa, Joo. että joitamia kymppejä päälle on. Eli se otetaan silloin alas ja vaihdetaan venttiilit ja Kyllä, tehdään sähköiset tarkastukset ja painetestit ja Joo. uudet venttiilit ja näin. No voidaanko me nyt katsoa, miten se painetesti tehdään sitten? Joo, se voidaan tuossa näyttää. Kun Seuraavalla työpisteellä. Kyllä. No nyt ollaan sitten täällä Model 3 alla, niin mitäs täältä nyt löytyy sitten?
No meillä on tässä nyt vähän kertaan lyhyesti tästä meidän toista uudesta tuotteesta, eli akkutarkastuksista. Joo. Akkutarkastukset noin lyhyesti, niin me käydään diagnostiikkaa läpi, saadaan kapasiteettiarvoja sieltä ulos. Ja sitten sen lisäksi me käydään niin kuin fyysisesti siltä osin tarkastamaan tämä akku, mitä sen näkee poistamatta sitä akkua sieltä autosta. Ja tehdään myös painekoe, kun tätä on lähdetty tekemään tätä meidän tarkistustuotetta siitä, että sen mukaan, mitä me ollaan havaittu, että mitkä aiheuttaa näitä hajoamisia akuille ja kosteutta ja muuta, niin mitä me voitaisiin tarkastaa, että me löydettäisiin ne ennen kuin näitä vaurioita syntyy. Ne käydään niin kuin tässä läpi akkutarkastuksessa, saadaan asiakkaalle raportti. Sen jälkeen voi olla ikään kuin varmempi siihen autonsa kuntoon, akun kuntoon, että onko siellä niin kuin heti jotain orastavaa vikaa vai onko toisaalta, niin kuin, että ei, välillä tulee sillä, että ei ole niin kuin keksiä, että tämä on ihan niin täydellinen akku, että ei tässä ole mitään. Sitten välillä saattaa huomata, että tämähän vuotaa todella pahasti jostain ja suositellaan niin kuin hyvin lämpimästi sitten huoltoa, jossa sitten etsittäisiin tämä vuoto korjattaessa ja hyvin todennäköisesti sen vuodon myötä tullut kosteus sinne akkuun, niin puhdistetaan sieltä, kuivataan sieltä. Tää näkyy nyt sitten näitä venttiileitä jo. Kyllä, että siinä missä osa on saattanut nähdä, kun niitä on tuolla S:ssä ihan hirmuinen määrä näitä punertavia rinkuloita, niin kolmosessa näitä on tosiaan 2, eli molemmilla puolilla on yhdet. Ja sitten niiden vieressä on tommoset niin noi Gore-Tex-venttiilit, hengitysventtiilit, joka on se oikea reitti akulle hengittää. Eli tämmöinen akkuhan, jos talvella vaikka tuon akun lämmittää, niin sieltä saattaa sen päivän aikana pihistää ilmaa ees taas jopa 10 litraa. Että sieltä ei pääse saman tien se paine ulos, vaan se tulee sieltä muutama litra tunnissa sitten pihalle. Joo. Siis niin kuin Model S niitä on 10 ja tässä on 2. Kyllä, tai näitä punaisia venttiilejä. Nämä punaiset venttiilit on siis näitä, jotka palotilanteen alussa niin saman tien aukeaa ja päästää sen paineen ulos hallitusti. Ja sitten kun sieltä tarpeeksi on tullut sitä savua ja tulta, niin sitten tämä kokoonpano sulaa tästä auki ja sitten päästään läpi. Eli se on vähän niin kuin pakoputki sitten siinä. Niin, se on niin varoventtiili tavallaan, että ettei kotelo poksahda, niin se tulee sieltä hallitusti paine pihalle. Joo. Ja sitten taas tämä musta on se, joka hengittää tavallaan niin kuin akun normaalissa tilanteessa sitten päivittäisessä käytössä. Ja esimerkiksi tämän 3 tapauksessa, ja itse asiassa kyllä S:nkin tapauksessa, niin nämä hengitysventtiilit vaihtuu aina uusiin, koska jotta sen painetestin voi tehdä, niin nehän täytyy tietysti tulpata. Esimerkiksi tässä Model 3, niin ihan Teslankin ohjeen mukaisesti, niin se painetesti tehdään tästä niin kuin tämän venttiilireiästä. Niin ne vaihtuu uusiin, että se on mahdollisesti jopa niinkin, että jos ja kun se ajan myötä rapaantuu, kun tästä nähdään, että on niin kuin ihan kautta altansa kurassa täältä, niin siellä on se kalvo, jossa on niitä mikroreikiä, josta se ilma sitten pääsee pikkuhiljaa läpi, niin no ainakin noissa S:issä, niin ne on käytännössä muuttunut täysin tiiviiksi monissa, jos me ollaan niin kuin vanhoja akkuja vaikka availtu. Niin se, että ihan vaihtaa nekin uusiin, niin mahdollistaa sen, että se akku ei väkisin yritä jostakin niin kuin vuotopaikoista imee sitten niin kuin kosteutta ilman sitä Gore-Tex-kalvoa sisällä. Joo. No tässä ei nyt ainakaan näe mitään kolhuja tämän. Ei, että se on myös tarkastaa luonnollisesti se, että onko mitään kolhuja ja mitä muuta. Ja esimerkiksi se, että millä me arvioidaan sitä, että onko se märkä vai kuiva, niin katsotaan akun sisäinen eristysvastusarvo silloin, kun akku on niin kuin ikään kuin irti autossa sähköisesti. Sen pystyy suht helposti tekemään. Ja sitten niissä malleissa, missä pystyy menemään tarkastuskameralla tuonne sisään, niin vilkuillaan vähän sinnekin, kun aika usein se kosteushan on niin kuin kylmimmässä paikassa, niin etenkin näin talvella, niin se kosteushan on käytännössä, jos jostain reiästä pääsee vähän akun reunan sisälle, niin sehän on siinä niin kuin ulkoseinämässä sitten tiivistyneenä. Joo. Tässä on siis joku muovisuoja tässä. Ei, tämä on suoraan. Tämä on suoraan akun. Jos ihan muistan oikein, niin Model 3 on 3 millin niin kuin tämä alumiini pohjassa ja S:issähän se on jopa 7 milliä se taitaa olla korkealujuus alumiini. Että kun 3 taas on pari senttiä se, paljonko tämä saa upota. Selvinnyt just mielenkiintoisesti, että mikä se on vaikka se sallima, niin sehän on noin 2 senttiä, se minkä Tesla sitten salliikin sitä niin kuin koloa sinne. Siellä on ilmeisesti ohjekin jopa, että jos se kolo on siinä, niin jos se on alle sen 2 senttiä, niin se vedetään vaan korikittimassalla umpeen ja maalataan. Joka, en nyt tiedä, onko se sitten ihan hauska tapa, että mitä jos siellä samaan kohtaan osuu uudestaan, niin aletaanko laskeminen nollasta sitten, vai mitä siinä käy. Mutta hyvin harvoin lopulta, niin ei tässä nyt vuoden aikana, mitä mäkin olen tässä akkuautolla näitä S ja 3 katsellut, niin ei ole yhdessäkään ollut vielä lommua pohjassa. Että kyllä se taitaa lopulta aika harvoin olla, kun sitten oikeasti rytisee. Korjaatteko te muuten tukivarsia tai mitään semmoisia, vai onko se aina pelkästään akkuhommat?
No me tehdään käytännössä vain noita akkujuttuja. Joo. Poikkeuksena sitten, että jos sattuu olemaan vaikka joku akkulämpäri, kun ne ei ole aina ihan yksiselitteisiä, että jos on joku eristysvastusvika, niin se auto ei aina tulkitse sitä ihan oikein. Niin se voi olla välillä akkuvika, mutta sitten saattaa vaikka ilmetäkin, että se onkin vaikka vaan akkulämpäri. Niin kyllähän me sitten joku akkulämpärikin vaihdetaan. Mutta ei olla lähdetty tähän niin kuin mekaaniseen asennuspuoleen, että siihen löytyy sitten kuitenkin paljon hyviä tekijöitä. No nyt tästä uhkaa taas tulla vähän liian pitkä video, niin tehdään niin, että pistetään tää 2 osaan ja seuraavassa osassa sitten katsotaan, miten tuommoista Teslan akkua, sen tiiveyttä testataan tällaisella painekokeella. Ja sitten katsotaan vähän millainen raportti siitä testistä saadaan. Käy tilaamassa kanava, käy kommentoimassa, mitä tykkäsit näistä vaihtoakkusysteemeistä ja käy myös tilaa kanava, jos et vielä tilannut ja harkitse vakavasti BÖ-jäsenyyden tilaamista. Sitten näet sen 2. osankin jo vaikka heti. Nähdään seuraavalla videolla. Bye bye!